Ulkoministeri Pekka Haavisto oli tänään perustuslakivaliokunnan kuultavana al-Holin leirin suomalaisiin liittyvistä toimista. Tästä hetken kuluttua vieraana oikeuskansleri Tuomas Pöysti. Tältä näytti al-Holin leirillä viime elokuussa. Syyriassa sijaitsevalle leirille on ahdettu kymmeniä tuhansia ISIS-taistelijoiden lapsia ja vaimoja. Suomalaislapsia leirillä on 30, äitejä 10. Näiden ihmisten kohtaloon kiteytyy ulkoministeri Pekka Haaviston piina. Kaikki alkaa lokakuussa, kun oikeuskansleri Tuomas Pöysti linjaa, että ihmisoikeudet puoltavat ainakin lasten tuomista Suomeen. Siellä on jonkin verran semmoisia signaaleja, että turvattomuus on lisääntynyt myöskin kansainvälisillä työntekijöillä. Pian tämän jälkeen ministeri Pekka Haavisto antaa konsulipäällikkö Pasi Tuomiselle toimintaohjeen lasten edun nimissä. Joulukuussa Ilta-Sanomat räjäyttää uutispommin. Sen mukaan Haavisto olisi yrittänyt junailla al-Holin leirin lapset Suomeen salaa. Käyn vielä kerran läpi, että mitä on tapahtunut ja mitä ei ole. Ilta-Sanomien mukaan Haavisto syrjäytti Tuomisen, koska tämä ei suostunut tekemään päätöstä lasten kotiuttamisesta ilman hallituksen päätöstä. Kuun puolessa välissä koko oppositio jättää välikysymyksen Haaviston toimista. Se, mitä Haavisto ja muu hallitus ovat medialle ja oppositiolle sanoneet tai vähintään antaneet ymmärtää, on ristiriidassa niiden tietojen kanssa, joita eri viranomaisilta on epävirallisesti vuotanut. Seuraavalla viikolla hallitukselta tulee poliittinen päätös. ISIS-lapset halutaan kotiin mahdollisimman pian. Välikysymyskeskustelu käy kuumana. Katson erityisesti opposition suuntaan, erityisesti kokoomuksen suuntaan ja kysyn, eikö teitä hävetä? Ulkoministeri saa eduskunnan luottamuksen, mutta oppositio ei anna periksi. 10 kansanedustajaa tekee muistutuksen perustuslakivaliokunnalle, ja juuri siksi Haavisto oli tänään valiokunnan kuultavana. Haaviston piina jatkuu koko kevään. Ja tervetuloa lähetykseen oikeuskansleri Tuomas Pöysti. Kiitos. Tosiaan perustuslakivaliokunta selvittää, onko ministeri toiminut lain ja velvollisuuksien mukaisesti. Ja se on harvinainen juttu, niin kuinka isosta ja merkittävästä asiasta tässä on kyse? Ministerin vastuuasioiden selvittely perustuslakivaliokunnassa on onneksi Suomessa erittäin harvinaista. Eli kyllä tämä on harvinainen asia ja kysymys on ministerin oikeudellisesta vastuusta, niin se on myöskin siinä suhteessa vakava ja tämmöinen oikeudellisen harkinnan asia perustuslakivaliokunnassa. Onko tämä hyvä asia, että tämä selvitetään näin? Siis toki se on hyvä asia, että asia selvitetään. Tässähän oli prosessi se, että siitä oli myöskin meillä kanteluita, joissa oli väitteitä ja huolia ministerin lainvastaista menettelystä juuri tässä ulkoministeriön sisäisessä johtamisessa ja näissä toimissa syksyn aikana, ja oltiin käynnistelemässä sekä ministeriä että virkamiesjohtoa koskevia selvityksiä, ja sitten perustuslain mukaan perustuslakivaliokunnan selvitys ministeriön osalta on ensisijaisia, kun 10 kansanedustaja teki sen muistutuksen, niin tämä käynnistyi siellä. Hyvä on, että selvitetään. No niin, juuri kun sanot, niin nyt se on perustuslakivaliokunta, joka selvittää tämän Haaviston osuuden, niin mitä mieltä olet siitä, että poliitikot ovat nyt tämän selvityksen takana? Se on perustuslaissa säädettynä, että se on perustuslakivaliokunnan tehtävä. Yhden kaikissa demokraattisissa kansanvalloissa niin joku rooli on sitten poliittisella päätöksentekijällä yleensä tässä selvityksessä. Meillähän perustuslakivaliokunta on lain tulkinta perustuslain soveltamiskysymyksissä niin toiminut tavan mukaan tämmöisenä oikeudellisena eikä poliittisena elimenä. Onko tässä se vaara? Tällaistakin huolta esitetään, että tämä asia politisoituu. Mä en oikeastaan tämän asian yhteydessä ole havainnut semmoista erityistä vaaraa muuta kuin, että jonkun verran meille tullut kansalaispalautetta, että sitten kansalaiset on ollut huolissa ja odottaa, että tämäkin asia pitäisi niin kuin selvittää tämmöisenä fakta- ja juridisena asiana. Tässä yhteydessä on niin kuin pari kertaa ennenkin nostettu myös se asia esille, että Suomesta puuttuu perustuslakituomioistuin, jollainen löytyy aika monesta Euroopan maasta, ei tosin Pohjoismaista, niin pitäisikö sellainen olla? Tämä on tietysti perustuslain muuttamista ja koskeva aika iso kysymys, johon ei voi ottaa
kovin kevyesti kantaa näitä perustuslakituomioistuimia lähinnä tähän saksalaiseen oikeudelliseen perinteiseen kulttuuripiiriin kuuluvissa maissa ja Itä-Euroopassa. Ja mä itse en ole toistaiseksi kyllä lämmennyt perustuslakituomioistuimelle oikeastaan siitä syystä, että meillä voitaisiin laajentaa yksittäistapauksissa asioissa tavallisten tuomioistuinta viime kädessä meidän korkeimman oikeuden ja korkeimman hallinto-oikeuden mahdollisuutta tutkia lakien perustuslainmukaisuutta. Ja mitä taas tulee näihin ministerivastuuasioihin, niin meillä on sinänsä toimivat menettelyt, eli perustuslakivaliokuntahan voi määrätä sitten valtakunnan syyttäjän tekemään esitutkinnan, jos siihen on aihetta, ja sitten toisaalta, jos ei ole suoraan perustuslakivaliokunnassa esillä, niin joko oikeusasiamies, eduskunnan oikeusasiamies, tai me voidaan tutkia sitä ja sitten siirtää se asia sinne. Mutta siis näitä korkeimmilta oikeusasteilta voisi ikään kuin pyytää lausuntoa? Näissä lainsäädäntöön liittyvissä asioissa, mutta ei tietenkään ministerivastuuasiassa. Tätä asiaa ei voi siirtää tuomioistuimeen. Vielä tähän Haavisto-asiaan. Onko se mahdollista, että se palautuu vielä sinunkin pöydällesi? No se itse sikäli on minun pöydällä, että ulkoministeriön virkamiesten toimet tässä ministeriön johtamiseen liittyvissä teemoissa on meillä selvitettävänä, ja me selvitetään sitä, ja toki jos ilmenisi jotakin sellaista, mikä ei ole perustuslakivaliokunnan käsittelyssä, niin se voi toki palautua minunkin pöydälle. No mitä näille selvityksille kuuluu? Tämä ilmeisesti koskee myös poliisiylijohtaja Seppo Kolehmaista. Tässä on, se on tiedonhankintavaiheessa, että me hankitaan tietoja, ja sitten ulkoministeriöstä on jo pyydetty selvitystä, ja poliisiylijohtajan osalta hankitaan tietoja, ja sitten kuullaan asianosaisia, ja sitten arvioidaan, miten edetään. Milloin tässä tulee valmistua? Se riippuu sit siitä, että miten tämä tutkinnassa ilmenee, että ei voi varmaan sanoa, mutta helmikuun lopulla ollaan viisaampia. No niin, tästä 1,5 kuukauden odotus. Olet joka tapauksessa ollut tässä Al-Hol-prosessin keskeisessä roolissa, sanoit vastauksen tai ratkaisun kanteluun ja totesit, että ainakin lapset pitää Al-Holista kotiuttaa ja sinun ratkaisuusi vetosi niin ulkoministeriökin kuin oppositiokin. Niin kuka tässä on ikään kuin tulkinut sinua oikein? Tämähän on oikeasti siis tämä itse ydinasia, eli mitä pitää tehdä tämän Al-Hol-leirin osalta, niin tämä on niin tosiasioiden osalta moraalisesti, mutta myöskin juridisesti erittäin vaikea asia. Tästähän on eri maiden oikeusviranomaiset tehnyt vähän eri painotuksella olevia ratkaisuja. Sen takia minusta ei ole yllättävää, että sitä tulkitaan eri tavoin, eikä voi sanoa, että sitä hallitus tai oppositio olisi niin kuin tulkinnut oikein tai väärin. Siitä on mahdollista tehdä erilaisia tulkintoja, kun se tilanne elää ja tässä voi olla erilaisia punnintoja. Mutta oppositio kiesitti välikysymyksessään, että Haavisto jätti mainitsematta, että ratkaisussa on oikeuskansleri painottaa, että hänen toimivaltaansa tai tehtäviinsä ei kuulu määrätä viranomaisia ryhtymään mihinkään tiettyihin toimenpiteisiin, niin onko oppositio tässä oikealla linjoilla? No sikäli on oikealla linjoilla, että siinä kanteluihin annetussa päätöksessähän ei mitään tämmöisiä velvoitteita ollut, eikä oikein ehkä siinä voisikaan ollut. Se on tietyissä tilanteissa, missä oikeuskansleri voi vähän semmoisia velvoittavampiakin päätöksiä tehdä, mutta tässä ei ollut siihen aihetta. Ja tässä on oleellista on siis se, että täytyy punnita lasten suojelua ja lasten etua ja sitten tätä yhteiskunnan turvallisuusintressiä, joka on myöskin erittäin painava, ja se on myöskin oikeudellisesti otettava huomioon. Kysyn vielä tähän liittyen. Tulkitsiko Haavisto tässä tapauksessa sitten väärin? Mä en ota nyt, kun se on perustuslakivaliokunnassa käsittelyssä, mä en ota kantaa sitten siihen, että tulkitsiko eduskunnan oppositio tai Haavisto sitten oikein tai väärin. Sitä juuri nyt perustuslakivaliokunta miettii. Joka tapauksessa tässä nyt ehkä vielä voisi sanoa, että mitenkään olisi pölyä laskeutunut tapahtuma ketjun päälle, mutta se on hyvin poikkeuksellinen, tai siis ainutkertainen tapahtumaketju, niin mitä siitä voidaan oppia? Siitä pitää ensinnäkin oppia se, että meillä täytyy olla niin kuin valmius tehdä aika hankaliakin asioita. Että tähän pikkasen viipeellä suomalainen yhteiskuntakin lähti reagoimaan ja tekemään näitä päätöksiä asiassa, joka oli vaikea. Tekikö poliitikot liian myöhään päätöksiä? No sitä voi sitten kysyä jälkikäteen. Osittain kysymys oli siitä, että se tilanne seestyi jälkikäteen, mutta tilanne on siinä suhteessa myöskin oli vaikea, että näitä kansainvälisiä vaikeitakin lastensuojeluasioitahan toki on, mutta nyt ollaan alueella, missä ei ole valtiollista toimia, yhteistyökumppani ei olla Suomen alueella, ei siellä suomalaiset voi toimia. Ja sitten tässä on tämmöisiä
voimakkaita intressikonflikteja. On kantasuomalaisia henkilöitä, jotka on lähtenyt mukaan tällaiseen terroristiseen liikehdintään, ja sekin on osittain uutta, että meillä on tavallaan tämmöinen radikaalinen porukka hoidettavana. Pitääkö lakeja jotenkin entrata kuntoon? Minusta kyllä. Eli mä oon ollut pidemmän aikaa nyt sitä mieltä, että kun näyttää sit siltä, että esimerkiksi Norjassa pystytään, niin ja ainakin Hollannissa pystytään jonkin verran tehokkaammin saattamaan rikosoikeudelliseen vastuuseen osallisuudesta tähän, vaikka meidän lainsäädäntö on uutta ja sinänsä se terroristisen toiminnan edistäminen meillä on kriminalisoitu, niin siinä soveltamisessa on ollut ongelmia, ja ehkä yleisemminkin pitäisi miettiä tämmöiseen aseelliseen konfliktiin osallistumista siten, että sinne lähdetään osallistumaan sitä edistämään. Niin kerro vielä vähän tarkemmin, eli miten tätä lakia pitäisi muuttaa? Siten, että meidän täytyy arvioida se soveltamiskäytäntö, että kuinka korkea näyttö ja onko kaikki semmoiset osallistumiset aseelliseen konfliktiin ylipäänsä ja sellaisen edistäminen, niin onko ne riittävän kattavasti kriminalisoitu. Eli tämmöistä lakia kannatat, jos tällaista lähdetään tekemään, niin sehän ei tietenkään sitten taannehtivaisi voisi ei näihin tapahtumiin vaikuttaa. No nyt joka tapauksessa tilanne on siis se, että virkamiehet nyt tätä asiaa ikään kuin eteenpäin viet, niin kuinka paljon haltiona he siellä nyt ovat? Hallitus on siinä periaatepäätöksellä, joka tehtiin tässä joulun alla, niin ei toki oikeudellisesti, mutta niin poliittisena linjauksena niin valtuutti sitten ulkoministerin erityisedustajan tekemään sitä punnintaa sen lapsen edun toteuttamisen ja sitten näiden turvallisuuskysymysten kanssa. Eli kyllähän paljon haltiona, mutta pakko sanoa, että hallitus on sikäli oikeassa, että kyllähän semmoiset yksilön oikeuksia koskevat päätökset oikeusvaltiossa aina on niin kuin lakiin perustuvia viranomaispäätöksiä. Tässä taas suomalaista yhteiskuntaa koetellaan. Kiitoksia Tuomas Pöysti tästä haastattelusta.